Moikka vaan kaikille! Tässä on Uuttu Taivaalla ja minä toivotan teidät tervetulleeksi sekä kanavallani että myös tähän videoon. Tällä viikolla vietetään aseksuaaliviikkoa ja sen kunniaksi minä julkaisen aseksuaalisuutta käsitteleviä videoita. Tänään aiheenamme on ihmisten esittämät kysymykset, joihin tällä videolla vastaan. Minä pyysin somessa ihmisiä esittämään mieltä painavia kysymyksiä aseksuaalisuudesta ja minä haluan kiittää jokaista kysymyksiä lähettänyttä panostuksestaan tähän videoon. Ensimmäisenä kysymyksenä on se, että mitä ydinasioita ihmisten olisi hyvä tietää aseksuaalisuudesta? Aseksuaalisuushan tarkoittaa sitä, että ihminen kokee joko vähän tai ei laikaan seksuaalista vetovoimaa. Ja aseksuaalisuus on myös kirjo ja sellainen kattotermi, jonka alle menee erilaisia aseksuaalisuuden muotoja, kuten esimerkiksi demiseksuaalisuus ja harmaa aseksuaalisuus. Nämä erilaiset termit kuvaa sitä, minkä verran ja millä lailla ihminen kokee seksuaalista vetovoimaa. Aseksuaalisuus ei terminä kuvaa sitä, millainen ihmisen seksielämä on tai miten hän suhtautuu seksiin. Monet aseksuaalit käyttää termejä, joilla kuvaavat omaa henkilökohtaisia miellyttämyksiä seksin harrastamiseen, ja näillä pystytään käymään keskustelua asiasta. Sex favorable eli seksistä pitävä aseksuaali pitää seksiä olennaisena osana elämäänsä, vaikka ei tunnekaan sitä seksuaalista vetovoimaa. Sex indifferent eli seksi välinpitämätön aseksuaali ei puolestaan koe sinällään minkäänlaisia sellaisia voimakkaita tunteita seksiä kohtaan, vaan nimensä veroisesti suhtautuu siihen aika välinpitämättömästi. Sex averse eli seksiä välttävä seksuaali ei koe seksiä sellaisena tarpeellisen asian itselleen ja osana elämäänsä, mutta ei myöskään sinällään koe mitenkään negatiivisia tunteita seksiä kohtaan henkilökohtaisessa seksielämässään. Seksirepulsat eli seksiä kaihtava aseksuaali puolestaan on henkilö, jolle ajatus seksistä omassa elämässään ja osana sitä on ahdistava eikä hän halua seksiä harrastaa. Nämä termit ei kuitenkaan kerro siitä, miten aseksuaali suhtautuu yleisesti seksiin konseptina ja asiana. Aseksuaalisuus ei myöskään tee kenestäkään sellaista viatonta tai puhdasta tai lapsellista ihmistä, vaikka monet niin välillä olettaakin. Tärkeä pointti on se, että aseksuaalisuus on todellakin osa seksuaalivähemmistöjä, LGBTQ-yhteisöä. Kirjan yhdistelmään A merkitseekin aseksuaalia, mutta myös aromanttisia ja agendereita. On myös tärkeää muistaa, että aromanttisuus ja aseksuaalisuus eivät ole samoja asioita, vaan aromanttisuus on täysin oma aseksuaalisuudesta erillinen käsitteensä. Välillä kuulee puhuttavan termistä alloseksuaali, jolla tarkoitetaan ihmistä, joka ei ole aseksuaali, eli ihmistä, joka kokee seksuaalista vetovoimaa. Toisena kysymyksenä on, että mitä ovat aseksuaalisuuden kirjon mikrotermit? Aseksuaalisuuden kirjon alla on erilaisia mikrolabeleita eli mikrotermejä, joiden avulla voidaan tarkemmin kuvailla isomman kattotermin alla olevaa kokemusta. Ehkä sinällään aseksuaalisuuden tunnetuimmat mikrotermit ovat demiseksuaalisuus ja harmaa aseksuaalisuus. Demiseksuaalilla tarkoitetaan ihmistä, joka tuntee ja kokee seksuaalista vetovoimaa vasta sitten, kun on syntynyt sellainen syvä tunneyhteys. Harmaa aseksuaali taas puolestaan kokee seksuaalista vetovoimaa vain harvoin, vain heikosti, vain tietyissä olosuhteissa tai muutoin eri lailla kuin alloseksuaalit ihmiset. Guai ja VTF-seksuaalilla tarkoitetaan sitä, kun ihminen ei välttämättä osaa määritellä seksuaalista vetovoimaa ja sen kokemusta itsensä kohdalla, tai kun ihmisellä on hankalaa erotella seksuaalista ja romanttista vetovoimaa toisistaan. Lith, apro ja akoiseksuaalit voivat kokea vetovoimaa, mutta johonkin ihmiseen suuntautunut vetovoima lakkaa, jos siitä tulee molemminpuolista tai etenee teoriasta käytäntöön. Resiproseksuaali kokee vetovoimaa vain silloin, jos tietää kiinnostuksen kohteensa olevan hänestä kiinnostunut. Frei-seksuaali kokee seksuaalista vetovoimaa vain ihmisiin, jotka ovat hänelle tuntemattomimpia. Hän voi menettää tämän vetovoiman ja kiinnostuksen tutustuessaan tähän ihmiseen. Aiko- ja autokorisseksuaalit voivat fantasioida ja pitää seksuaalisen kanssakäymisen ideasta, mutta eivät itse halua osallistua siihen. Kopioseksuaalilla tarkoitetaan ihmistä, joka ei koe seksuaalista vetovoimaa, mutta haluaa silti olla seksuaalisessa suhteessa. Aceflux on henkilö, jonka seksuaalisen vetovoiman kokemus on liukuva ja muuttuva, sellaista vähän niin kuin nestettä. Jotkut acefluxit voivat olla koko ajan aseksuaalisuuden kirjon sisällä, mutta joillekin kokemus voi liukua myös alloseksuaalisuuden puolelle. Kolmas kysymys on se, että mitä aseksuaalisuuteen liittyviä myyttejä olisi hyvä purkaa. Aseksuaalisuuteen liittyy todella paljon erilaisia myyttejä. Esimerkiksi siitä syystä, että aseksuaalisuus on todella näkymätön ja tuntematon seksuaalisuus afobian ja portinvartioinnin sekä monien muiden syiden takia. Aseksuaalisuutta ei näy paljon mediassa, ja jos näkyykin, yleensä tämä representaatio on todella huonoa ja stereotyyppistä,
ja sortuu moniin seuraavaksi käsiteltäviin myytteihin. Tai sitten käy silleen, että aseksuaalihahmo vain katoaa. Ei se ole todellakaan ihme, että aseksuaalisuuteen liittyy paljon virheellistä informaatiota, johon puuttuminen on vaikeaa ja jää yleensä vaan pelkästään aseksuaalien harteille. Eräs myytti on esimerkiksi se, että aseksuaalisuus olisi jonkunlainen valinta. Ei se ole. Myytti on myös se, että aseksuaalit olisi vain huomionhakuisia heteroita. Kukaan ei valitse suuntautumistaan. Aseksuaalisiin kohdistuu tässä yhteiskunnassa niin paljon painetta olla kiinnostunut seksistä ja tuntea seksuaalista vetoivaa, että ei kukaan vaan päätä ryhtyä aseksuaaliksi vain sen huomion tähden. Aseksuaalien nimittäminen huomionhakuiseksi heteroiksi on jo silleen itsessään afopista, mutta myös vähättelee aseksuaalisuutta, aseksuaalin kokemuksia ja myös meidän kokemaa syrjintää. On myös myytti se, että aseksuaalit olisi kaikki neitsyitä ja selipaatissa. Aseksuaalisuus ei kerro mitään kenenkään seksielämästä tai niihin liittyvistä mieltymyksistä ja tavoista toteuttaa tätä seksuaalisuutta. Myös aseksuaalit voivat harrastaa seksiä, vaikka eivät kokisikaan seksuaalista vetovoimaa. Monesti myös väitetään, että aseksuaalisuus on jotenkin juuri äskettäin keksitty asia. Aseksuaalisuutta on kuitenkin ollut aina olemassa, eikä sitä ole todellakaan vaan keksitty. Myytti on myös se, että aseksuaalit eivät muka voi tehdä seksivitsejä, vaikka kyllähän voivat. Lisäksi myytti on se, että aseksuaalit olisi jotenkin kylmiä ja vähemmän ihmisiä. Seksuaalisen vetovoiman kokeminen ei tee kenestäkään ihmistä, joten myöskään sen puute ei tee kenestäkään vähemmän ihmistä tai jotenkin kylmää tai tunteetonta. On myös väärää tietoa se, että aseksuaalisuus olisi jotenkin sairaus ja täytyisi parantaa. Ihmiset myös väittää, että aseksuaalisuus ei olisi muka seksuaalisuuden muoto tai seksuaalinen suuntautuminen, vaikka onhan tämä. Valitettavasti myös ihmiset jaksaa vieläkin tänä päivänä ajatella, että aseksuaali-ihminen ei vaan ole löytänyt sopivaa ihmistä. Mutta se ei ole vaan sellaisen oikean tai sopivan ihmisen löytämisestä, koska ei kukaan voi maagisesti vaan ilmestyä kenenkään elämään ja taikoa tälle hups tuosta noin vaan seksuaalista vetovoimaa. Myytti myös se, että aseksuaalit ovat kaikki samanlaisia. Mutta hei, aseksuaalisuus on vain yksi asia ja ominaisuus ihmisessä, eikä kukaan ihminen ole samanlainen. Ja valitettavasti kuulee myös sitä, että aseksuaalit muka haluaisi kieltää seksin. Me ei olla keneltäkään kieltämässä sitä. 4. kysymyksenä on, että mitkä on ärsyttävimpiä asioita, joita aseksuaalisuudesta aina kysytään? Tällaisia kysymyksiä on esimerkiksi, että masturboitko? Miten harrastat seksiä? Oletko neitsyt? Millainen seksihistoria sinulla on? Koska hei, nämä ei kuulu kaikille. Usein myös kysytään, että onko sua käytetty hyväksi tai onko sulla jotain lapsuuden traumoja tai miksi ihmeessä sä oot noin rikki. Tähän pitää mainita, että on täysin ok kysyä asioita, joista ei tiedä, mutta välillä voi ihan miettiä, onko se kysymys jotenkin tungetteleva ja onko se nyt täysin oikea paikka ja oikea aika kysyä asiaa. Ja 5. kysymys on, että mitä stereotypioita pitäisi välttää. Usein näkee sellaista stereotypiaa niin lapsekkaasta aseksuaalista, että aseksuaaleja kuvataan stereotyyppisesti todella lapsellisena ja maalataan kuvaa jostain puhtaista pulmusista, jotka ovat niin viattomia ja hentoja ja pitäisi suojella likaiselta mieleltä ja seksiltä. Toinen stereotypia on sellainen traumatisoitunut ja niin kärsivä aseksuaali. Ja meistä luodaan kuvaa jotenkin sellaisena rikkinäisinä ihmisinä, jotka kaipaa pelastajaa ja korjaamista. Myös näkee sellaista kuvaa sellaista kylmästä aseksuaalista, että aseksuaalit usein esitetään jotenkin kylminä ja etäisinä, joka luo kuvaa siitä, että meillä ei mukaan olisi tunteita ja että me ei välitettäisi muista ihmisistä. Ja valitettavasti myös näkee sellaista epäinhimillistä aseksuaalia, että todella usein aseksuaalit mediasta on joko eläimiä tai robotteja. Ja tämä luo sellaista kuvaa siitä, että ihmiset ei muka voisi olla aseksuaaleja ja että aseksuaalisuus ei olisi muka osa ihmisyyttä. Miten ihmiset voisi edes kunnioittaa ja hyväksyä ihmisiä, joita he ei edes miellä ihmisiksi? 6. kysymys on, että miten tunteet toimii seksuaaleilla? Vaikka seksuaalit eivät tunnekaan seksuaalista vetovoimaa, ei tämä tarkoita silti, että me ei tunnettaisi muita tunteita. 7. kysymyksenä on se, että millaista on olla parisuhteessa aseksuaalina ja aseksuaalin ihmisen kanssa? Ja millaista seksielämä tällöin on? Koska aseksuaalit ovat yksilöitä ja aseksuaalisuus on kirjo, ei kaikkien aseksuaalien parisuhteetkaan ole samanlaisia. Joidenkin aseksuaalien parisuhteeseen ja elämään kuuluu seksi, toisten taas ei. 8. kysymys on, että ottaako erilaiset deittisovellukset ja sivustot aseksuaalisuutta huomioon? Itselläni ei nyt niin hirveästi ole näistä musta, ainakaan siltä ajalta, kun olen itse tiennyt olevani aseksuaali. Mutta muistaakseni oli ainakin, että OkCupidissa oli mahdollista ilmoittaa olemansa aseksuaali.
9. kysymys on, että voiko aseksuaalin kanssa puhua omasta seksielämästään? No miksipäs ei, jos on tähän kysynyt lupaa ja suostumusta kyseiseltä aseksuaalilta. 10. kysymys on, että voiko aseksuaalilla ihmisillä olla minkäänlaisia seksuaalisia tuntemuksia? Kyllä voi. Aseksuaalisuus on kirjo, ja toiset aseksuaalit voivat kokea esimerkiksi vähän seksuaalista vetovoimaa. Ja aseksuaalisuus ei myöskään määrittele sitä, että onko ihmisellä libidoa ja halua harrastaa seksiä. 11. kysymys on, että voiko alloseksuaalista tulla aseksuaali tai aseksuaalista alloseksuaali. Ja mun pitää kyllä myöntää, että mä en oikeastaan osaa vastata tähän mitään, enkä myöskään löytänyt kauheasti tietoa tästä. Viimeinen kysymys, eli 12. kysymys on, että mikä on paras aseksuaalia käsittelevä vitsi? Ja tää on nyt valitettavasti englanniksi, koska suomeksi tällaisia toimivia S-vitsejä on sen verran vähemmän. Ja 5 asexual people are playing cards. One of them starts to explain the rules and then pauses and says, I would say not cheating, but there's already 5 aces at the table. Tässä olisi sitten kaikki nämä kysymykset tällä kertaa. Ja minä toivon, että sä opit tällä videolla jotakin uutta ja löysit jotain uusia ajatuksia aiheeseen liittyen. Ja vastauksissani käytetyt lähteet löydät tuolta videon kuvauksista. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähkämme ensi videossa sitten ja siihen asti pitäkää ittenne elossa ja muistakaa juhlistaa aseksuaaleja. Se on sitten hyvää yötä, huomenta ja moikka moi!